Meillä on sitten jäljellä tämän seminaarin viimeinen, vaan ei suinkaan varmaankaan vähiten mielenkiintoinen paneeli. Ja sen aiheena on näin Suomi sijoittaa ydinjätteen. Ja tästä asiasta avauspuheenvuoron on luvannut tulla pitämään professori Matti Saaresta. Tervetuloa. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kuulijat. Kyllä täällä on vallalla aikamoinen ydinvoimahype, suorastaan hartauskokouksen tunne. Ydinvoiman tuotannon turvallisuusongelmat tuotantoketju kaikissa vaiheissa ovat kuin pois pyykkäisty. Onneksi tuo pääjohtaja Laaksonen yksi puheenvuoro vähän lievisti tämän kantaan. Toivottavasti nämä ongelmat eivät ole kuitenkaan unohtuneet. Niin, Suomi on uraanivoiman käytön suhteen tänä päivänä aivan poikkeuksellinen eurooppalainen maa tuotannon kaikissa vaiheissa. Uraanin etsinnästä uusiin ydinvoimalaitoksiin ja ydinjätteen loppusijoitukseen saakka. Täällä suunnitellaan uraanikaivosten avaamista, vaikka kaikki Länsi-Euroopan uraanikaivokset on suljettu. Syynä ei ole Malmin loppuminen, vaan hallitsemattomat pysyvät ympäristöongelmat. Ja Suomi on poikkeuksellinen maa myös siksi, että täällä on tarkoitus haudata korkea-aktiiviset ydinjätteet kallioperään Ruotsissa jo yli 30 vuotta sitten kehitetyn mallin mukaisesti. Parempaa ei ole saatu aikaiseksi. Suomessa tähdätään loppusijoitukseen ensimmäisenä maailmassa, Ruotsikin tulee perässä. Muualla suunnitelmat ovat vasta lähtökuopissa, esimerkkinä vanhat ydinvallat Iso-Britannia, Ranska ja Kanada. Tai ne puuttuvat tyystin, kuten Venäjällä, eikä kansainvälisesti hyväksyttyä ratkaisua ole olemassa. Yhdysvalloissa on Nevadan Jukkavuoren geologisiin tutkimuksiin uhrattu yli 10 miljardia dollaria, mutta jatkorahoitus on keskeytetty, koska turvallista loppusijoitusta ei ole kyetty varmistamaan. Suomessa on erityinen syy olla huolissaan ydinjätteestä, koska on olemassa riski, että Suomesta tulee Euroopan ydinjätteen loppusijoituspaikka, vaikka sen nykyisin laki kieltääkin. Saksassa keskustellaan avoimesti ydinjätteen lähettämisestä Suomeen. Myös helmikuussa 2010 ilmestyneessä kanadalaisessa laajassa selvityksessä arvioidaan, että ydinjätteet tullaan hautaamaan keskitetysti eikä laitoskohtaisesti. Asia ratkeaa saksalaisten kannalta näppärästi, kun ydinsähkö tuotetaan Suomessa, viedään Saksaan ja ydinjätteet jäävät tänne syrjäiseen reservaattiin. Mieleen tulee vanha maantieteen oppikirja 1920-luvulta. Siinä Suomea käsittelevä luku on otsikoitu Euroopan koillinen rajavartija, Hallan ahdistelema, mutta edistyvä Suomi. Ydinjätehaudassa on teknologialleen ylpeilevälle Suomelle edistystä kerrakseen. Siis ulkomaisella teknologialla tuotettua korkea-aktiivista ydinjätettä seuraaville sivilisaatioillekin ihmeteltäväksi. Ennusteet Olkiluotoon suunnitteilla olevan ydinjäteluon turvallisuudesta pitkällä aikavälillä ovat pitkälti spekulaatiota, eivätkä voi perustua tieteellisiin faktoihin. Esimerkiksi jääkausien aikana tapahtuvat voimakkaat maanjäristykset ja ikiroudan mahdollinen tunkeutuminen jäteluolaan ovat vakavia ongelmia, jotka kyseenalaistavat osivan loppusijoituskonseptin. Myös Olkiluodon kallioperän ehjästä rakenteesta on annettu liioittelun myönteinen kuva. Kallioperä on ruhjeiden rikkomaa eikä tiivistä, ehjää, vettä läpäisemätöntä kiveä. Jääkauden aikana kallioperä ensin painuu noin 800 metriä kohotakseen mannerjäätikön sulaessa ja sen jälkeen saman verran. Nopea maankuoren painuminen ja kohoaminen saa aikaan voimakkaita maanjäristyksiä, joita on raportoitu myös Olkiluodon alueelta jääkauden loppuvaiheessa. Seuraavan jääkauden aikana, siis noin 100 000 vuoden kuluessa, Olkiluodon ydinjätehauta tulee olemaan mannerjäätikön peitossa noin 30 000 vuotta,
ja sen lisäksi useita tuhansia vuosia meren peitossa, ilman että sen tilaa voitaisiin mitenkään valvoa, saati että jäteluola voitaisiin avata, kuten Ruotsissa on aivan viime viikkoina virallisesti vaadittu. Ikirauta voi tunkeutua seuraavan jääkauden aikana paljon syvemmälle kuin Posivan laskema, huomatkaa 182 metriä, tai jäteluolan suunniteltu 420 metriä, 500 metriä. Asia on erittäin vakava. On suorastaan outoa, että Posivan laskelmissa ikiroudan syvyys on saatu näin pieneksi, vaikka sama matemaattinen malli on samanlaisessa geologisessa ympäristössä ja saman suomalaisen matemaatikon toimesta siis Kanadassa ja Ruotsissa tuottanut ikiroudan syvyyden 750 metriä. Uudet suomalaiset tutkimukset Etelä-Mantereen Mannerjäätiköllä osoittavat, että jäätikön alla ikiroudan alapuolella oleva suolavesi työntyy pulssina noin 800 metrin syvyyteen, siis paljon suunniteltua Olkiluodon jäteluolaa syvemmälle tulevan jääkauden aikana Suomessa. Tuo edellä sanottu perustui omiin ja geologikollegoihin havaintoihin näistä suunnitelmista. Se, mitä seuraavassa sanon, perustuu ruotsalaisten tekniikan tutkijoiden näkemykseen ja tulokseen. Myös kuparista valmistettavien ydinjätekapselien korroosioon on erityisesti Ruotsissa kiinnitetty kriittistä huomiota. Lähtökohtana on, että kapselit kestävät vähintään 100 000 vuotta, kuten edellytetään. Ydinjäte on ensimmäisen 100 vuoden aikana erittäin kuumaa. Jätekapselin pinnan lämpötila on lähellä 100 astetta. Korkea lämpötila nopeuttaa korroosiota voimakkaasti. Myös korkean lämpötilan vaikutus kapselia ympäröivään bentoniittisaveen tunnetaan huonosti. Korroosion seurauksena kuparikapselit voivat tuhoutua jo ensimmäisen vuosituhannen aikana. Ongelma korostuu Olkiluotoon rakennettavassa ranskalaisessa kolmosreaktorissa, jossa pyritään vapauttamaan ydinpolttoaineesta enemmän energiaa kuin nykyisissä reaktoreissa. Tästä seuraa, että jäte on radioaktiivisempaa, kuumempaa ja hauraampaa, ja sen seurauksena ydinjätekapselin korroosio on nopeampaa. Uutta ydinvoimaa ei pidä rakentaa, kun nykyistenkään ydinvoimaloiden korkeaaktiivisen jätteen loppusijoitusta ei ole ratkaistu. Biologialla loppusijoitusta Olkiluotoon ei ainakaan voi perustaa. Kiitoksia. Toivottavasti saan, että täältä pyytää liittymään sinne panelistien joukkoon.